troublemaker. God, lopettakaa. Martti! Urposakarit on nyt valmiita lähtemään pihalle. Se on niinku normaalia herätä näin aikaisin. Näin pihalle. Se on aivan sairaan kylmä. Tiedän jo, että Martta saa aivan järkyt kilarit. Koska se ei yleensä jää talliin. Oh. Hei! Nyt sä heitit ne kaikki siihen lattiaan. Oh. Etkö sä pääsit pihalle heti? No nyt pääsit. No niin, se jäi heti siihen. Oi. Mun näpit aivan jääs. Terve No moi. Onko hyvää aamupalaa? Täällä on siis aivan tämmönen massiivinen täysikuu. Näkyy tolleen. Täällä on sika valosaa. Täällä on siis ehkä joku 12 astetta pakkasta. Seuraavana vuorossa olisi karsinoiden siivous. Tää ei ole enää niinku mun silleen hirveä inhokki. Mä tykkään siivota karsinoita, mutta siinä pisteessä kun karsinat on niinku läpimärkiä, kun täällä on juostu ympyrää, niin mä vedän niinku rajan siihen. Okei, let's go. Musta tuntuu, että mä pitäis laittaa tähän alle, ei kaikki puhelin oikeesti. Whatever. Karsinat on nyt siivottu. Sitten hirvein asia, mitä voi tehdä talvella, on täyttää heiniä ilman hanskoja. Mutta se on pakko tehdä. Meillä on tämmönen pieni heinävarasto. Jos on suht lämmin, niin heinäpaalit. Ja nämä pitäisi täyttää. Heinäpussukat on täynnä. Mä otan tästä nyt vampaarit tänne talviin valmiiksi, koska onpahan sitten valmiina. Ja noi heinäpussit nyt riittää niinku ainakin pariksi päivää. Mä yleensä vaan heitän niille heinää niinku
ilman pussia, jos mä vien päivällä. Just sen takia, koska niitä on niin ärsyttävä täyttää. Mutta vähän riippuu. Et yleensä ei tarvitse täyttää noin montaa heinäpussia, mutta mun aamutalli on nyt niinku valmis. Se ei oo hirveän mitenkään erikoinen, kun meillä on vaan 2 hevosta niinku kotona. Mulla on vielä vedet, mutta ne mä tuon vasta illalla, koska niitä tarvii juottaa tohon pihalle päivän mittaa pari kertaa, niin mut joo. Bye! Ja niin, siis tietty sähköt päälle. Että hevosten lukumäärä säilyy samana niinku päivän loppuun asti.